Ollaan saatu vieraaksi myös Michael Starbuck Majalahti, joka on yksi Suomen ainoita ammattipainijoita tässä lajissa. Terve ja kiitos, kun tulit haastatteluun. Haluatko kertoa ihan vähän itsestäsi tähän alkuun ja myös tästä salista? Joo, tosissaan mä oon Suomen ammattipainipioneeri, eli vuodesta 2003 olen kouluttanut 8 eri maassa maailmanlaajuisesti niin kaukana kuin Aasiassa. Ja nytten kuitenkin vedän täällä Suomessa tätä slam wrestlingia. Eli ammattipainista kun on kyse, tämä ei ole sama kuin showpaini. Suomalainen media monta kertaa käsittelee lajia käsitteellä showpaini tai tämmöisellä nimikkeellä. Mutta se on oikeasti karhun palvelus meidän lajille. Siksi, että ammattilaistasolla, jossa oikeasti mies tienaa rahaa tällä hommalla, ja maailmalla, jossa tämä on oikeasti business, niin tämä laji vaatii veronsa. Tämä on rankkaa fyysisesti ja kaikkea, mutta tämä kuitenkin on näyteltyä. Niin miten sä niinku muotoilisit, että onko tämä viihdettä vai urheilu, vai onko tämä kenties viihdeurheilu tai jotain siltä välillä? No, tämä on oikeasti maailman vaativin laji. Kurt Angle, joka voitti 96 Atlantan olympialaisissa olympialaiskultaa, murtuneella niskalla toki, hän siirtyi ammattipainiin sen jälkeen. Ja Kurt Angle lopetti uransa pari vuotta sitten. Siis ammattilaisuransa. Ja Kurt Angle sanoi, että ammattipaini on ehdottomasti vaativin laji, mitä hän on eläessään harrastanut. Tämä on olympialaiskullan voittaja. Sanoi, että tämä on vaativin laji, mitä ikinä on harrastanut. Eli repikää siitä. Jos joku liike menee pieleen, niin voi sattua huonosti. Haluatko kertoa vähän loukkaantumisista ja muista tämmöisistä asioista? Onko sulle esimerkiksi käynyt mitään pahempaa loukkaantumista? Tai mikä on pahjuttu, mitä sulle on käynyt? No siis jos ajatellaan niin kuin käsitettä, että tämä olisi niin kuin näyteltyä, niin sanotaan, että osa siitä, mitä tapahtuu kehässä, voi olla näyteltyä. Sanotaan, mitä tapahtuu liikkeiden välissä. Niin se showmanship, sama kuin mitä Muhammad Ali aikoinaan, niin kuin float like a butterfly, sting like a bee. Eli siis se oli läppää, se oli semmoista showmiehen elettä ja niin poispäin. Conor McGregor, sama juttu UFC:ssä. Niin siinä on showmiehen eleitä, niin kuin mutta siis älkää käsitelkö tätä lajia väärin, että tämä olisi siis näytelty laji. Se mitä tapahtuu kuitenkin kehässä, niin siinä on hyvinkin paljon siis ihan action vastaan reaction. Eli siinä vaan niinku reagoidaan siihen, mitä tapahtuu. Eli se on oikeasti ottelua. Ei se ole niinku alusta lähtien tai heti lähtökuopista niin sovittu alusta loppuun. Ammattipaini ei ole sovittua mitään alusta loppuun. Siinä voidaan päättää voittaja etukäteen, mutta siinä ei ole sellaista, että koko matka viedään ikään kuin kässärin mukaan. TV-tuote erikseen, se mitä nähdään Amerikan Primetime TV:ssä, niin sun pitää ymmärtää, siinä jokainen minuutti maksaa maltaita. Ja silloin heidän tuote käsikirjoitetaan sen television standardin mukaan, kun ei ole vaihtoehtoja. Mutta kuitenkin, niin mitä loukkaantumisia? Niin, no 8 aivotärskyä. Kiertäjäkalvo mennyt oikeasta olkapäästä paskaksi. Jalkapöytä kääntynyt ympäri, nilkka katkennut. Ja nenä murtunut, hampaita lähtenyt suusta, sormet kääntynyt ympäri, revähdyksiä. Mitäs muut? Eli näyteltyä kyllä. Jep. Kuka on sun henkilökohtainen idoli tässä lajissa? Voi pojat, kun niitä on monta. Kuka nyt tässä heti ekana tulisi mieleen? Ric Flair, the Nature Boy Ric Flair, 16-kertainen maailmanmestari lajissa. Flair, joka tosissaan mun aikakaudella, siis mä oon nyt ihan kohta puoli 48-vuotias. Kun mä olin aloittamassa uraani, niin Flair oli se mies, jota kaikki halusi olla. Hän oli se standardi, se kultastandardi, the gold standard. Ja hänen jälkeen tuli muita, ketkä sitten oli niinku seuraavan sukupolven esikuvia, niin kuin Shawn Michaels ja niin poispäin. Mutta kuitenkin niinku mun aikakaudella niin moni halusi olla kuin Ric Flair. Ja se olisi sanotaan varmaan yli kaikkien muiden mun suurin
vaikute ollut tähän päivään tullessa. Suplex! Se on selkeästi nyt tulee vielä kolmas. Onko tres? Hei, Rude tekee small packagein! Ja kolme! Uskomatonta! That was awesome. And here we have a Canadian wrestler who is doing his first year as a professional. Who are you and how do you feel about this wrestling? My name is Dylan Broda from Toronto, Ontario, Canada. Living here in Helsinki. I guess we're over here in Espoo right now, but as a kid, like 5 years old, I watched pro wrestling on TV. Basically every lunchtime, walked home from school, ate my, we call it craft dinner there, watched pro wrestling for that half hour I was at home. And ever since then, I wanted to step in this ring as a professional. It's a dream of mine. My grandmother used to go and beat the bad guys with a purse from the front row in Maple Leaf Gardens in Toronto. So I feel like if I can get an old lady to beat me with a purse, that's the dream. So how many professional matches you have? Well, only three. We were in that pandemic era, so last year it was really hard to put on events. But I was actually lucky enough to wrestle three matches. So three matches. I've started technically professionally in August last year, 2020. So I feel good, and hopefully at the end of this year we can have some more matches. Okay. Is there any place where you would like to take a match? Any city, country? Yeah, of course. I mean, I think it's basically in Japan. If I could get myself into Japan in even the smallest little dirty club in front of three weird Japanese guys, I'm happy. Of course, wrestling in my home country, anywhere. It's kind of Japan, like Tokyo, and Calgary, Alberta, Canada are like kind of meccas of professional wrestling. So I would love those two places. That would be amazing. All right. And last question, who is your idol in this wrestling? Well, I grew up idolizing Bret the Hitman Hart, fellow Canadian as well. And one of the big reasons why I feel so fortunate to train under the wing of Starbuck is that he was actually trained at the Hart family facility in Calgary, Alberta, with another one of my favorites, Lance Storm, another Canadian as well. So, you know, I feel like I'm learning that kind of, that Canadian style that I think is one of the most underrated and most celebrated in the same time, styles of professional wrestling. Thank you. Thank you very much. Nyt saatiin todellakin lisätietoa tästä ammattipainilajista. Ja tota niin, ei mitään. Lähdetään kohta katselemaan kehää, mitä siellä tapahtuu. Ja tosiaan, niin, tässä ei millään näyttelijän taidoilla todellakaan pärjää. Ja se nähdään kohta. Ja Salim vielä sanoi se, että ammattipaini on sellainen laji, että et sä voi näytellä painia. Et sä voi leikkiä painia. Et sä voi matkia painia. Sun pitää kokea olevasi se. Sun pitää elää se todeksi. Ja se on mitä tässä kehässä tapahtuu. Eli kun siellä ollaan painamassa, kun sinne mennään painamaan, siellä oikeasti painetaan. Ei siellä leikitä, ei siellä peikata, ei siellä pelleillä. Se on täyttä totta siinä.